Moikka! Mun nimi on Emma Salonen ja mä oon yksi poliisituben lokkaajista. Mä opiskelen täällä poliisiammattikorkeakoulussa. Mä aloitin mun opinnot tuossa syksyllä 2016, eli semmonen puoli vuotta on nyt tullut täällä koululla oltua ja on todella hyvin kyllä viihtynyt täällä. Poliisin ammatti ja sen monimuotoisuus on mun kiehtonut jo pienestä asti ja se olikin yksi niistä syistä, miksi mä tänne hain. Tän tulevan kevään aikana mä tuun pikkasen avaamaan tätä meidän koulutusta tarkemmin kuin mitä meidän muissa somekanavissa on tähän mennessä näkynyt. Ja paljon kivoja juttuja on kyllä tulossa, mutta tekin pystytte vaikuttaa näiden videoiden sisältöihin laittamalla mulle sähköpostia tähän osoitteeseen. Tai jos on jotain muita kysymyksiä tai ajatuksia, niin koitan sitten parhaani mukaan ne tulevilla videoilla toteuttaa. Tässä kohtaa mulla ei oikeastaan muuta kuin mä kiitän, että sä katsoit videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!